Maanantai, mä ajattelin, että pistetään toimistoa ei vähän täpinää. Mun tämmönen. Mä kuulin viikonloppu hyvä vitsi. Joo, kerro hyvä vitsi. Kun sä tulit täksi bussilla, niin arvaa mitä juna ei sanonut. Juna? Niin. No. No. Ui, saa! Kuulisi tästä! Ei, hän tuli. Mitä vittu? Wow! Tietää, mitä sä aiot tehdä. Come on, kaveri. Näihin on pakko tänään tyytyä. Oho, tuli mun naamaa, yäk. No Daniel, ota noi lastenkepit sitten. Onnea matkaan, Daniel, jos se on sinun oikea nimesi. Kutsu mua kuppien herraks. Se vaan jatkuu ja jatkuu. Nyt te tule. Nyt on rako. Mä oon tiikeri, äätä kuplaa. Mikä me tiikeri? Mitä tää tiikeri tuli? Älä voimaa saa tätä irti. Mulla? Pesä. Ronni löysytti sen sulle valmiiksi. That's what she said. Clip that shit! No niin, mennään serättyä Otto sit taas. Terve! Terve! Palot! Mulla olisi tänään meillä vähän tekemistä. Uh-huh. Mulla on tommoset karatet varattu. Älä tuu mulla vierain. Vierain? No anna mä en kyllä. Mä tuun varattu nopeesti. Ei oikeastaan et halunnut. Kato! Kato! Moro! Ai sä tulit hakemaan Ottoa etukäteen vai? Joo. Joo, se tuli kävelle. Ei nyt se... Tää karate! Oho! Koita lyödä mua. Au! Ai! Noknat ja saa sinästä sormen. No, sori. Ota sen mukaan ihan varmuuden vuoroksi. Joo. Se on siinä. Jaha. Käystä sit jalkoissa meidän perushyökkäys, puolustustilanne. Tulta kohti vaan! Jaha. Tää se kun albanialainen liftas kyytiin. Haluan me tosta töyssystä kovempaa. Ei. Otta pidä kiinni! Ai helvetti. Mä haluun kuvata, kun teidät hakataan ihan. Me tultiin nyt Yamamitsi Club Solille. Meillä on täällä valmentaja. Koita vähän karatea tänään. It's time to go. Lotta. Tää on niin sanotusti jalkahippaa, opetellaan jalkojen nopeutta. Meidän häävalsa seuraavaksi. Mä tuun tunnissa. Sen mä tiedän. Mä näytän! Hieno Lotta! Ne pitää lapsi tosi reisille. Joo. Lujempaa vielä. Se meni henkilökohtaiseksi jo. Mä oon silmennä sulle ohimaa. Mä oon vielä pulottunut vihaa mulla Afrikassa saakka. Ai. Ei. Ai. Nopeut. Oi. Mitä silmät kiinni, kun kulottaa? Oo, se oli hieno väistö! Kansku? Mitä pieni? Mitä? Sä et oo tehnyt tätä vielä. Ei tuu se, mitä jos sä katot kähytilanteita, niin sit ne lähtee tästä ja sit otetaan kiinni toisesta. Mä lähetän tönimään, että se on tämmösen lentäjä. Niin. Jos mä haluan mennä häntä lyömän kaulalle, niin mä otan tästä kiinni, koska nyt tää käsi on pois pelistä ja mä voin ihan rauhassa jatkaa niin kauan kuin mä haluan tätä. Sitten se tänne nukkumat iskut tuohon. Tää on täydellistä kohta. Siis pää on hyvä kohta osuma, niin nyt lähtee. Koska se on mun oma mestakello hyvä kaava. Mitäs teet? Lyö päähän. Ja toimiiko se? Kyllä, pääs pois tilanteesta. Ja entä jos ei se onnistu, tee jotain, että sä voisit lyödä päähän. Voitko mä kuttaa mut kerran sillä huonoa kädellä, että jos sä lyöt nyt tohon noin sieltä, niin mä oon nähdä kuinka vasta tulee se. Tohon ei, vaan mä tykkään käyttää itse avokämmentä, kun tehdään tätä. Tiedän, joskus potsori on mitään. Vasta meni, kun sä oot tässä kohta ja lähdet tästä, niin tää riittää. Ja se kaveri sammuu. Se on niinku, just avaamassa vyötä ja lähtee. Kädet on täällä, niin sulla on väline. Yllätys iskuu.
Niin. Ja semmonen bitch slap, niin se on just tommonen, noin. Vaikka tois vähän käytännöllisempi mun opetella tätä bitch slap-blokkia. Onks teillä lyömälevyjä? On, meillä on. Tässä on se ongelma, että vasemmalla mä en lyö niin kovin, mutta se taas oikein on mun hiirikäsi. Noita. Tämä on tavallaan niin sanottu lastenlevy, keltainen. Tän saa melkein puhaltamalla hikkiä. Yes. Sitten, ei! Ja sit lyö. Tui! Niin. Oh! Sattuko? Ei. Ei. Walk it off. Nyt sitä Powerpuff Girl energiaa. Se oli helppo. No onks karata sinulla heittoja? On. Haluatko näyttää jonkun kahdestaan niinku demonstroida meille joku semmoisen mä voin iso... sä haluat meillä ottaa... Otto on ollut hyvä tämmönen räsynukka tänään. Me tehdään tämmönen kevyt vehkse. Joo. Lisää. Nämä on siltä mukavia, että itse heittäjä voi heittää ja mä voin päättää, että kuinka pahasti hänellä käy siinä. Lisätään vähän tehoa. Oi. Ai saak. Hei, jos haluat oppia modernia tyyliä kahdentesta, niin tuu meidän salille. I got the noodle! Tämän päivän paras ostos. 3.50 allas noodeli. Noodle power! Au! Au! Siellä on saatana joku tiiliskivi, tää on vaan noodeli. Yks toinenkin jätkä hakkaa mua noodeli. Mistä subista se löytyy? Sä voit lukea Sonyfessin tässä. Lotta ja Kevin. Choo-choo! Juna lähtee, Kevin! Jos me tehdä silleen, että sä ajat mä liftoon, sit sä pysähdyt, mä oon silleen, että hei kiitos, mä tajun, että sä oot sä. Joo. Voi Kevin, kun sulla on siniset silmät. Minä mitään liftareita ota. Kevin tuli Turku ostamaan Pokemon-korttia. Tää on mun elämän isoin sijoitus ja nyt mun tili näyttää about nollaa. Pokemon Charmander Shadowless. No niin, soitetaan äiteelle. Ei vittu, mä arvasin. Sanoin se ostaa jotain helvetin Pokemon-kortteja. Ei, just hyvä. Paljon maksaa? 580 euroa. Ei saatana. Ei paljon. Jos sä et se 18, niin kyllä mä ehkä antaisin sut adoptio. Jei! Aito ilo. Voiko sä olisit yhtä iloinen, kun sä näet mun munan? Se ei oo enää niin yllättävä kuin tää. Äijät, tuot saapuu nyt yksi tyyppi, ketä vois pöllittää kaikkien muijat. Siis tuliks Tommi Läntinen meille? Mun muija ei saa koskee. It's Kepa. Tai pikku. Mun sää pelaat Among Us-shottipeliä. Säännöt on seuraavat. Kaikki näihin laitetaan nestettä, yksi on aina paha. Kaikki pitää naaman ihan pokerilla. Onks toi tomaattimehua? Kyllä vain, bingo siellä. Tomaattimehua, yhdessä näistä on tulista kastiketta. Ei. Oh. Se on paha, kun... Se on... Tää on myös pizza ilman pohjaa. Mä sanon edelleen, että se on vaan hyvä bluffi. Ei oo. Siinä on kolamehu ja yhdessä soijaa. Soijaa. Se on ollut Ei, täällä on tää soijaa. Ei mä haistu. Okei. Mä en pistä ehkä nää kaikki tää kerroksella. Mä arvasin, että mitä kaikki. Kiitos Oskar Halminen, että kommentoit ja tilat mun kanavan. Ja harva tietää, että tänään on Kevinin 1. syntymäpäivä. Saa avata. Ei! Happy birthday! Sulle! Kevinille murtui jalka pari kuukautta sitten ja sen saa laittaa painoa sen jalan päälle, niin mä keksin tämmösen nerokkaan suunnitelman. Are you ready? Onko Kevin kevyt olo? Hehehehe